Terve! Minä olen Janne Yhäjärvi ja kerron tässä videossa hieman vinkkejä ensimmäisen huuliharpun ostoon. Huuliharpulla tarkoitan tässä tapauksessa maailman yleisintä huuliharppua, eli kymmenreikäistä diatonista huuliharppua. Sitä kutsutaan myös blues-harpuksi, vaikka siellä soitetaan kaikkea muutakin kuin bluesia. Blues-harppuja on monen hintaisia. Aloitteille riittää hyvin edullinen malli, mutta ei kannata ostaa niitä halvimpia. 10 euron harput ovat usein niin vuotavia, että harjoitellessa ja soitellessa innoitus lopahtaa heti alkuunsa. Hyviä edullisia vaihtoehtoja ovat muun muassa Hohnerin Special 20, Special 20 malli, Suzukin Manji ja Seidelin Blues Session huuliharppu. Itse suosittelen sellaista huuliharppua, jossa on kuoressa ruuvikiinnitys, jolloin huuliharppua on helpompi puhdistaa, jos sinne menee esimerkiksi roska tukkimaan kielen. Kiitos seurasta. Seuraavassa videossa käsittelen soiton alkeita.